niskapuolta pätkätään viimeiseksi. Istu vaan siellä tuolilla, jos on tuolilla. Siinä saa hyvin paremman asennon. Ja muutaman kerran lähde kiertämään rintarankaa puolelta toiselle, eli sitä vyötäröstä lähtien kierrät. Toinen käsi voi mennä sinne tuolin taakse vaikka. Hyvä, ja jätä kesken. Pumppaa sit vielä muutaman kerran rintaa eteen ja taakse pyöristä. Aika hyvin on noita lapoja kyllä auvottu, mutta otetaan vielä loppuun. Niin ainakaan unohda. Sinetöidään vielä. Hyvä, ja jätä kesken. Pään heiluri puolelta toiselle alakautta. Painava rento pää puolelta toiselle. Korvaa kohti olkaa. Halutessa voit vaikka vähän kurkata ylös, jos niska on ihan ok liikkuvuus. Kyllä sen sitten tuntee, jos ei se tykkää siitä. Hyvä, ja jätä pää toiselle puolelle. Nyt kun sä vedet pää vaikka vasemmalla, niin ota silloin se oikea käsi. Pumppaile olkapäätä alaspäin, kun joku vetäisi alaspäin sinne tuolin alle ja sitten nostaa takas ylös. Pumppaileva liike. Hyvä. Kierrä katsetta alaspäin. Ja voit viedä sen vedytettävän puolen käden sinne taakse. Käsi hitaasti eteen, jätä pää kalvelleen. Tuo katse kuitenkin etuviistoon eteenpäin ja sitten lähdet tekemään niinku V-sakaraa sillä päällä. Hierotaan niitä pikkulihaksia siellä. Hyvä, ja keskelle, hitaasti keskeltä ylös. Voit vähän pyöritellä jos tarvitsee. Ja keinauta toiselle puolelle. Ja nyt lähde pumppailemaan toisen puolen olkapäätä ylös ja alas. Ja jätä hetkeksi. Voit kaartaa katsetta alaspäin. Ja viedä kättä sinne selän taakse. Tuo käsi sivulle. Pää takaisin etuviistoon katseen ja sit lähdet tekemään niinku V-sakaraa. Nyökyttelet nenällä. Kyllä. Hyvä, ja tuo alas eteen. Pyörittele jollakin tavalla pää takaisin keskelle. Sitten voit vielä hetken aikaa kiertää päätä puolelta toiselle tai katsetta puolelta toiselle sinne takaviistoon. Ja nenällä isot ympyrät sitten eteen. Tää on nyt hyvä, kun tää video on tällainen erillisen, eikä tässä on musiikkia, niin mä jätän tän auki. Niin jos tuntuu, että kaipailet niskavenytystä myöhemminkin ihan muuten arjen keskelle, niin voit tästä luntata sitten nämä perusliikkeet. Pyöräytä vielä olkapäät edestä ylös ja taakse alas ja kuvittele aina koko ajan taaksepäin oikein painavana alas sinne kohti lapoja. Ja sit voit jättääkin sinne taakse hetkeksi aikaa olkapäät lavat alas. Ottaa käsillä kiinni, rinta auki eteen. Ja pari oikein syvää pitkää hengitystä.
vielä silmät, kun ne aina jää, jos vaikka katsot myöhemminkin tätä. Kato silmillä ylös alas, pidä pää paikallaan. Tämä voi tehdä vaikka sängyssä ennen nukkumaan menoa. Ylös alas, koska meidän silmän lihakset kaipaa jumppaa, mutta ne aina unohtuu. Pyöritä silmillä ympäri. Toiseen suuntaan. Mä niin kuin nurkat kävisin läpi. Jos et ole kauheasti jumppailut tai on päänsärky ja muuten, niin voi ihan tuntua siellä silmissä. Niihin tottuu kyllä. Sitten vielä sivulta toiselle nopeasti muutaman kerran. Hyvä. Sitten tuijota eteenpäin. Kiitos paljon.